Olettekos ennen nähneet kummitusta? Jos ette, ottakaas vaikka valokuva. Liian usein en ihmisille näyttäydy. Olen ujo ja mottoni on syrjäydy. Oi keltainen talo on ollut jo vuosisadan kotini, seiteillä vuorattu loukkoni. Oi emännät vaihtuivat kirjoittajiin, kyömöniskaisiin ja naurullaan nokosiani häiritseviin. Kerronpa teille nyt muuan tarinan, en enempää kuin yhden ainoan. Sen pääosassa on opiskelija nimeltä Anneli, joka päivät pitkät runoja rustaili, mutta pelkäsi olevansa kaikkia muita huonompi. Oi taidottomampi, latteampi, yksitoikkoisempi. Tämä tarina kertoo siis hänestä, eikä esimerkiksi oi moottoriveneestä. Näyttää ei tosi hyvältä. Hymyile vielä vähän. Mut kun väsyttää. Ei saa pilata muiden fiiliksiä. Good vibes only. Siis, onko sä nähnyt tän uuden julkaisun? Niinku vähän upea. No, aika tavallinen. Se nyt ei oo mitään. Moi. Moi. Aloitellaan tämän päivän agendaa. Syleillään vähän syvemmin runoutta sisältä. Pyöriskellään inspiraation alkulähteissä. Hengitetään sitä sulosanojen parfyymiä. Kukas aloittaisi ja avaisi meille sielunsa ensimmäisenä ja lukisi sen läksyn, mikä meillä oli? Siis, luetaanko me ne ääneen? Niin ääneen, silleen että kaikki kuulee. Hyvä. Se viime kerran runosi oli täydellinen. Tämäkin varmasti on. Kaikki sekoavat ihastuksesta. Tai sit kaikki sekoo kauhusta, kun näkee mitä paskaa sä oot taas mennyt rustaile. Miten niin paskaa? Nyt tää on täydellistä. Tähän ei oo täydellistä nähnytkään. Mitä roskaa? No, mä voin aloittaa. Tästä tuli kyllä aika hyvä, vaikka itse sanonkin. No niin, anna tulla vaan! On ihan ok olla poissa tolaltaan, mutta kuitenkin olisi niin siistiä pysyä järjissään. Mut mun mieli menee go with the flow bro, slow mo niinku oh, vähän ku no. En oo sun ho. By the way, I'm not gonna die today. Sanon päivää vaan ja heipä hei. Hyvästi kaikki tuttu, mulla on päälle uusi nuttu. Sulla on selkeä suunnitelma, mä oon bitch, se hieno helma. Hashtag not in the mood, hashtag Elman lifey. Tommonen sit tuli. No kerrassaan mainiota! Sä avasit sun sielun ja sieltähän löytyi pelkkää ilotulitusta ja sanojen liehittelyä. Mä voin seuraavaksi lukea. No, antaa mennä tän kerran. Vaikka aikaa oli jäljellä vain, maitopurkin pohjalla lilluva homeparvi,
Akvaarioon istutettu ryhävalas. En pelännyt sen loppuvan. Oikeastaan taisin toivoa sen jo loppuvan. Taisin istua jumppapallolle ja katsoa taivasta, sen pysyvyyttä, niin kiihkeästi, etten huomannut kesän päättyvän syksyyn. Taisin juosta pakoon pyrähtäneen kääpiömäyräkoiran perässä niin kauan, että en enää tiennyt jahtaanko vai olenko jahdattuna. Taisin unohtua veistämään samaa muotokuvaa, kunnes savi rohtui käsissäni kovaksi, enkä voinut muuta kuin jättää viimeistelemättä sen rinnasta keskeneräisen rääpäleen. Vaikka aikaa oli jäljellä vain yksi, valtatiellä sammunut moottori, en ollut huolissani takanani tööttäilevistä perheenisistä, en heidän takapenkeillään retkottavista hirvikivääreistä. Vaikka aikaa oli jäljellä vain vähän, ainoa asia, josta huolehdin oli, miten osaisin hiipiä vielä äänettömämmin, miten osaisin kääntyä väärästä liittymästä oikeassa kohdassa, miten osaisin kirjoittaa tarpeeksi uskottavan epilogin. Uku! Lue se vaan. Se on takuulla parempi kuin nuo 2. Ei tasan, eihän toi opeta juo mitään. Kaikki nauraa sulla ja äiti suuttuu. Hymyilet vaan ja hengität. Ei tässä ole mitään vaikeaa. Paitsi sulla. Senkin epäpyhä häntä, Heikki. Olen saanut sinusta tarpeekseni. Hyville tyypeille tapahtuu vain hyviä asioita. Perkele! Voihan taivaallinen viimeri! Älä ala mulle! Jukolauta! Tänne sieltä. Onko vielä joku, joka tahtoisi jakaa runonsa? Kuka vaan? Isäskin sanoi, että runoilijan ura on liian vaikea. Pitää olla kiitollinen, että on edes päässyt tänne. Nyt luet sen. Se on tylsä ja mitään sanomaton amatööriraapustus. Ei mitään tuollaista negatiivista energiaa. Pitää olla positiivinen. Epäonnistuminen ei ole vaihtoehto. Onpas! Mä voisin vielä. Rehellisesti sanottuna mua jännittää ihan hirveästi vielä lukea tää mun runo. Mistä sä ajattelit sen johtuvan? Musta tää mun runo ei oo kauhean hyvä. Musta noin muiden on paljon parempia kuin mun. Muakin kyllä vähän jännitti lukea tää mun runo, kun ei siinä ollut edes loppusointuja. Sama, me kaikki halutaan kuulla sun runo. No, olin mäkin vähän epävarma tuosta mun runosta, mutta mä tykkään niin paljon tehdä tämmöstä riimillistä. Mun unelma on olla seuraava Jessi, tiedätkö niinku zoom in, zoom out. Kyllä minäkin nuorena likkana pelkäsin näitä tilanteita. Mutta muista, että me kaikki opetellaan täällä. Ootko sä ihan tyhmä? Sä oot säälittävä, sä et ikinä saa töitä. Susta puhutaan... Mutta... Te saatte olla siinä, mutta mä en kuuntele teitä. Jätän pelkoni naulakkoon. Unohdan tahallani narikkaan. Jos se kelpaisi toiselle, mukautuvalle, vahvalle, tarpeelliselle. Tomut tekivät jo raitoja. Hikikin pinttyi pintaan. Nostatti karvani pystyyn, vaikka kaulus oli jo valmiina. Jospa joku unohtaa lapun, jättää tilalle muuta pois. Pukee järjen päähineen, antaa pelon vain varoitella. Se oli tarina Annelista ja voimista kauneimmista, jotka Anneli itse itselleen myönsi, runonsa muille nähtäväksi työnsi. Demoni servattiin, oi enkelikin, näky sai liikuttumaan kummituksenkin. Oi itse kritiikki saa kukkia ja kasvaa, välillä se saattaa olla hyvinkin raastavaa. Oi tässä tilassa saa tuntea ihan mitä vaan, ei ole olemassa hyvää tai pahaa. Täällä saa olla aina keskeneräinen, huono, vajavainen, epätäydellinen. Jos jotain tarinasta tästä oppikaa, oi muistakaa, turha tavoitella jotain, mitä ei ole olemassakaan. Se on niinku kokonaan kuultu. Oh no! Anni, mitkä tunnelmat? Nyt sua vituttaa ihan sikana toi. Mitä helvettiä toi tekee? Ihan sille maankaikkeen yläpuolella. Miten se kehtaa minua hyssytellä?
Niin, käy. Nyt sinä epäpyhä häntä, Heikki. Olen saanut... Jos sä vaan itket siitä, niin se on hyvä. He was a boy. He was a girl. Nää menee sinne muuta. Se on hieno blooperi-versio. Tää tulee lopputekstien saatesanoksi. Voi ei! Aha. En halunnut tätä taltioida, mutta kiitos tästä. Elikkä meiltä puuttu siis siitä. Minä uskon Jeesuksen. Jeesukset. Sehän on vitsi. Onks mä kirjan näköinen? Sun värimaailmaan yritin sanoa, mutta hei kato tuo näkyy kanttura. Mä ajattelin, että sun äiti tuli. Ei, vaan meidän varjot. Mikä se, oliks Sale sama? Mistä sä ajattelit sen johtuvan? Sinusta.